savua sieltä ei tuu, kun siinä on tuossa pala saippua tuo alle. Ei vaikka pitäisi periaatteessa tuolla sutimisella tullakin ihan ikko. Mitäshän mua kuvaa? Tuolla on tuo auto, mitä kuvataan. Mitä sun tarvii tietää? Nuo polkimet sä tiedät? Joo, kyllä. Vaihteet sä tiedät? Kyllä. Täällä on tuolta sun tarvii oikeastaan vaan tietää. Täällä ei oo nyt. Kaikki on oikeastaan automaattista, mutta antilakki menee tosta päälle. Tosta saa lisää tehoa tai vähemmän tehoa. Aloitetaan kevyesti. Siellä on joku 800 heppaa. Mennään sillä. Joo. Ja. No, mä tuun kyytiin ja seuraan vähän noita mittareita. Eipä siellä ole oikein muuta kuin lämpömittari, mistä tarvii välittää. Vaan vyöt kiinni ja kypärä päähän. Kaasupoljin on tosi p***ainen. Se on. Siellä on joka paikassa. Täällä jäljellä joku vanha ei kolmeus ja pemärin patikkonike. Mikä sitä säätää? Siinä täytyy oppia, ettei tarvii noita mököttää, jos se sammuu ensimmäisellä kerralla. Joo. Ei muuta kuin vehkeet tulille. Ei edes usko. Ja tuossa kun sä oot saanut auton luisuun, niin pitää vaan uskaltaa rohkeasti pitää se kaasu pohjassa, niin se menee luisuun. Joo. Ja tietysti jarrulla sitomalla. Niin. Sitä ei saa painaa mahdottomasti, se pysähtyy se auto, jos sen painaa pohjaan. Joo. Ei mitään, jatketa. Laturi ei näkö ja koita vaan painaa kaasua. Laturi on rikki. Ajetaan niin kauan kuin virtaa riittää. Koita vetää kahdeksikko. Thank you.
Meni ihan hyvin se alku. Oli vähän liikaa yritystä, joo. No joo, no niin pitääkin. Itse kun olisit tiennyt, ettei sulla ohjaustehostin ollut koko aikana, että... No, mistä sä nyt tiedät sanoa, kun et sä oottanut ennen ajalle? Kuinka paljon se vaikuttaa aiemmin? Tosi paljon. Mihinkä tämä ottaa? Mihinkä kameraat? GoProhon vai siihen? Kun mä näytän näin, niin tarkoittaa, että lisää kaasua silloin. Eikö? Kun mä näytän niin kuin näin, niin silloin on enemmän kaasua. Ja sitten kun mä näytän niin kuin näin, niin tarkoittaa isompi vaihde ja sitten isompi enemmän kaasua, eikö? Joo, selvä. Mä käyn pyörällä sanomassa noille. Että siellä on aloittelija radalla. Hirvittää enemmän kyllä täältä kattoo, mitä olla kyytis. Ai. Ai. Ei se oo ennen tota ajanut. No mitä nyt tänään? No siellä on Suomen mestari kyytis neuvomassa. Pommia, pommia, pommia! Kai sillä on iso vaikutus, onko mä vieressä vai ei, kato. On varmasti.
jännittää, kun isipappa vahtaa ja antaa huonoja neuvoja. Mutta kyllä siellä oikea mies on neuvomassa nyt. Tuu 4 afella tonne. Kyllä se siitä. Kauhea mölytys kuuluu tuo hytis. Tässä on mua kuva. Tuolla on tuo auto, mitä kuvataan. Se oli eka kerta, kun se pääsi tota... Ei kova pisteet olisi tullut, mutta luisuus meni koko matka. Kulma oli aika pieni. Kaikki aina kyselee multa, että miksi tässä autossa on niin erikoinen ääni, mutta tää on eka kerta, kun mä kuuntelen sitä itse tuolta ulkopuolelta. Se on hukkaportti, mikä siellä leijuu. No, remmi puuttuu.
Mitä tykkäät perstuntumalla katupyörästä, niin kuin apparin paikalla? Järkevä tyyli, mitä Tomi ajaa, se sitoo jarrulle ja hakee sitä paikkaa sillä. Mutta kun päästään vain jarruta, niin liikkuus on se ihan ok. Ihan ok se liikkuus. Siinä on sellaisia jänniä kohtia, mitä katupyörä tekee ajoa sitten kuka vain, että siellä on sellaisia liukkaisia kohtia välillä. Että se vaikuttaa kuka sitä suorittaa, se tehtävää siitä. Ei huonosti, ihan hyvin sinä näyttää kyllä käyttäytyä. Mikä perävälitys siinä on, kun se riitti? Kolmas, ei oikein pykältääkään kolmasta. On siellä 3.9. Niin. No se käy järkeen kyllä. Eikä tarvi Antin lakkia, nolla pyörityt. Ei. Ei tarvitse. Kyllähän tänä on niinku pala saippualla ajelis, mutta kyllä se nyt siinä tuossa kohtaa menee ihan ok. Ihan ok. Ei ollut nollasuoritus. Savua sieltä ei tuu, kun siinä on tuossa pala saippua tuo alle. Ei vaikka pitäisi periaatteessa tuolla sutimisella tullakin ihan niin kohta. Siinä oli kova tilanteen pelastus. Ei kyllä ole eroa, että kumpi ajaa oikeastaan. Ja oli viimeinen suoritus meni, ettei oo väliä. Miksi se katos? No joo. Pitääkö se jättää siihen etu? Joo, niin sä vedät sitä heti sinne. Hetikin sen meni sanoa, että on tekemätön paikkakaan, mutta ja me ei saada mistään siihen helpotusta kato, kun tuota kun mä ajattelin, että melkein se olisi voinut vetää sinne ylikirjanakin kyllä päälle, tiedätkö? Vaan väkisin. Olisiko tuo laturi, olisiko sanoa, että ei tunne kassaa, että kylmä tuo. Että. Pitää uskoa omaan tekemiseen. No niin, se vissiin on. Se saas tuosta alusta edes menee. Vähän huulille, niin no, mä no niin, niin, me pistetäänkin. Saan sen sinne vähän huulille, mutta kun ei se meinaa mennä. Se meinaa mennä suurille. Kato, se jää tuota ulhaalta, ettei se mene. Ruvetaan pian sieltä satana siivapyörä irti, että saadaan nollaa sinne lisää. Hah! Vedetään siivapyörä päälle. Vanha vetomien konsti. Hah! Vähän työmieltä enemmän. Vähän työmieltä vaan enemmän. Jännä mekaaninen ääni. Eikö? Eikö jännä mekaaninen ääni? On muuten jännä mekaaninen ääni. Ei kai. Kyllä tää liikkuu tää auto. Se ei oo sitten hyvä juttu tuo jännä mekaaninen ääni. Tuo on muuten aika erikoinen, ei oo ennemmin kuulunut eikä pitäisi vaikuttaa tämäkin. Se on ennemmin, voit päästä. Se ei oo vaan, pitää vaan niinku yhden pitää. Joo, mutta sit tätä. Tuota pitää kans vähän tutkia, tuo mikä tuo on, tuo jännä mekaaninen ääni. Vai oliko se siitä? Se katos, joo! Jäi karvat off. Karvat pystyy. Niin kato, raapaasi karvat pystyy tuosta. Nyt on hojaa tuoda. No se. Nyt on hojaa. No. Se on kato yhden pykälän sivussa. No hojaan. Tuosta vaan kun painaa. No joo. Joo. Op, siitä. Nyt, nyt lähti joo. Op, op, ettei lähde liikaa. Minkä se voisi liikaa lähteä? No niin, koita pyörittää. Se pitäisi olla nyt. Yäkkinää niin kun laittaisi käyntiä katsoa sitä kuinka se ujaa. Ohojaa. Joo. Joo. Niin, tuolle se varmaan antaa vähän. Koita. Ei varmaan tuu pysymään siellä. Katso vähän. Antaako se niin lujaa periksi tuo kiri
siistiin tuosta. Että... Sitä saada vähän niinku taakse menee tuota. Joo, nyt... Nyt se vetäis niinku sitä tuonne, tuo keskellä, että se... Unkaanko se aina pihalle sieltä uudestaan? Selvä. Prikka tuonne kiristimen alle. Hää? Kiristinpyörän alle prikka. Mut ei se voi sulje... Ja kato väännä, se on niin kireä. Se on, niin se, niin se väännättää, mut se väännättää sen prikankin kanssa. Mm. Yhtä lailla se unkaa sen v**u sieltä. Se on yhtä nopeaa, kun sen kerran starttaa, niin se on, lähettää itsensä helppiin. Laturia toki vaan yhdellä pultilla, kiit. Kuva. Mitä? Sammuta! Joku muu on! Siellä on joku muu. Siellä on joku muu. Nyt on joku muu. Nyt on muuten joku muu. Jännä mekaaninen ääni. Mutta ei se nyt... Niin, se justi mitä pyöritettiin, mikä muka katos. Häh? Koitetaan ottaa tuo remmi pois. Niin, me koitetaan, joo. Niin, jos se saadaan. Ja saadaan vain. Ei siitä varmaan tuu mitään. Ei tuu. Eikö se siitä... Eikö se pitäisi periaatteessa lipsahtaa siitä? Häh? Olisiko tota... Pikku rajoitin se on. Voi se silläkin lähtiä. Kyllä se pikku rajatin show. Lähtee se tuollakin. Tällain se ainakin lähtee. Se voi vähän napsahtaa tuossa puolella. Vähän. Mut siinä oli kyllä joku muukin jännä mekaaninen ääni. No niin. Kato, mikkas kun ei oo lentänyt nuon vain tuolta. Teikö sä koittaa sitä kampuraa pyörittää tuolta? No mä meinasin pistää startilla käymään. No niin, mä arvasin se. En mä tiedä, onko se Mä pistän käymään. Odota vähän. Aika kankia on, Tero. Niinku, no voit sä koittaa ringin vetää. No toki se nyt voi jo on se. Kysymys kuuluukin, onko liikan kankia? Tullu pakkiin? Ei, pakkäyntistä. Häh? Ei, mä katson sitä koko aika. Pää elää, mutta... Ei mitään sellaista, ei oo päittäästä. Se on ihan normaali M50. Runsori Take 2 pitää tollasen. Niin no. Monesko vetos on Tomilla? No nyt toiset renkaat mitkä on alla. Siitä olisi tullut pisteitä. Hmm. Eikö? Olisi tullut pisteitä. Sen paljon huonompia suorittajia on kyllä nähty... nähty tota niin, jotakin sarjoja ajelevankin kyllä. Niin kuin ei se niin huonosti ollutkaan. Tota. Agentti drifting. Tekniikka taas. niin. Agentti drifting. Joo, Kallo tietysti. Joo, ei, mutta Kallo tietysti parantaa tässä vielä tulevaisuudessa. Mutta. Ei kaikkea kunnia Kallolle, toki ei sinne. Mutta tekniikka petti. Eikä monen euron vika, ei oo. Olisiko 15 euroa, 20? Joo, pari kymppiä, joo. Kun ei oo, niin ei oo. Mut ei oo sit, kun meillä kotonakaan ollut, kato, arvaa miksei. Koska niissä oli eri moiset, niin ei yhtäkään oo tullut. Ainut mihin olisi voinut olla, niin se jäärata-auto, mikä meni. Mm. Ei mihinään mulla oo ollut ton pituusremmi. Mä en muista, miten me kikkailtiin niitten...
latureiden kanssa silloin. Me pantiin johonkin isompaa jotain. Joo, pantiin. Jotakin isompia pyöriä laitettiin. Mä en tiedä, minkä se on. Ei mitään hajua. Jonku. Kölprimmen. Mitä? Kölprimmenin remmi. Se on Kölprimmeni. Joo, se on se remmi justi. Se on Continentalin bussiin laitettu. Uusinta ottelu, sanon minä. Mut eikä my... Vaikka olisi Kauhajalta kattellutkin jostakin hetken aikaa, ainut olisi ollut niin... Olisi Ollille soittanut, että tullut aukaaseen, mutta olisiko Olli edes ollut SVH:lla? Ei. Bussiskin olisi remmi, mutta missä bussi? Niin. Ollihan on kipiä. Niin on, niin on. Niin on. Nyt sä oot ensimmäistä kertaa ajanut Riftingin autolla. Mikäs lasta se oli? No. Ja tonne aidalle, mä pistän tämän tota. Ihan mukavaa se oli. Eikä siinä oikein mitään. En mä nyt keksi mitä oikein sanoa, mutta... No omasta mielestä se meni ihan hyvin ensikertalaiseksi ja... Mikä siinä oli niinku vaikea? No... Ekaksi siinä oli ongelmia. Niin. Sen kanssa oli ongelmia ja... No sitten... Oli ongelmia, kun ekaa kertaa kokeilin, niin suurimmaksi osaksi vaan tuo kytkimen kanssa, mutta kyllä sitten siitä aika nopeasti lähti sujumaan. Oliko mitenkään verrattavissa simulaattorilla, kun se on kuitenkin harjoiteltu? No, kyllä mä voisin väittää, että se melkein auttoi siinä. Tässä mä en olisi ikinä simulaattoria ajanut, niin olisi voinut olla vähän vaikeampaa, mutta kyllä se mun mielestä... Simulaattori, kun oli treenannut, niin sujui paremmin, kun ei niin kaukana ole, vaikka voisi luulla, mutta... Jännittikö sitä? Joo, kyllä jännitti, kun lähden ekaa kertaa, mutta ei se nyt sitten enää oikein jännitä. Nyt se on sitten vaan, mennä vaan. Niin se oli sitähän sanoit, että niin kuin luisussa pysyminen oli kaikki sitä vaikea. Joo, se oli varmaan... Justiin se ohjaustehosti meidän kanssa, niin voi olla, että sen takia oli ja sitten mä en pitänyt, mä päästin vaan kaasun aina, mutta sitten kun mä rupesin jarrulla sitomaan, niin kyllä rupesi sujumaan sitten, ajo rupesi sujumaan sitten siinä kohtaa. Just ne meinaa kojaa joskus toistenkin. Totta kai. En sitten tiedä, koska on seuraava treenipäivä, mutta olisi kiva päästä jonnekin sarjaan ajamaan joskus. Juu. Miten sen Tomin ajelut nyt meni? Mä kertaanko, että mentiin ensin ajelemaan? Tomi on mulle antanut hyvät haastattelut. Ai. Joo. Aa. No mitä se sanoo? Se meiltä sitä kysyt. Miten se meni? Onko se kriittinen oman ajohonsa? Oli. Se. Hyvä. Mun mielestä se meni hyvin sen jälkeen, kun mä hyppäsin pois kyytistä. Että tota, kaasun käytöstä tuli vähän rohkeampaa, kun mä menin penkalle katsomaan. Mutahan oli vanha käsitaktiikka käytös. En mä muuta tehnyt, kun koko ajan näytin näin. Mä tiedän, kyllä siis kattoo. Kattooko sä Tomi sitä ollenkaan, kun mä näytin näin? Joo, joo. Hatia oli silloin. Meidän saa aina pölkkyä juoksia. Se meni kyllä hyvin. Todella hyvin. Siinä montaa vetoa ollut. Montako? Kahdet renkaat. Sitten tekniikka petti. Niinkin pieni asia kuin laturin remmi. Eikä mistään. Ei mistään. Niin keskellä yötä ei mistään löytyy. Mutta on niitä päiviä uusia. Joo, joo. Mä en oikein jaksa olla yllättynyt. Mun odotin jotain tuollaista ajoa. Mies ei ole mikään ajanut ennen. Niin, mutta mies, poika. Niin, mutta en mä silti jaksanut. Oon sen jääradalla ajanut. Mä oon niitä videoita kattonut. Jotakin oli odotettavista. Jotain tapahtuu. Ikä on kumminkin se. 14. Kyllä. Joo. Kyllä se siitä. Minkä seuraavaksi on tulee suunniteltu? Oh, kotiin jo. Joo. Matkalla. Oli, eikä tähän asti. Ja huomenna mennään Tampereelle mahdolliset verinoille. No niin. Justiin. Tuuks mukaan? Jaa. Saas nähdä.